Hola! Meikäläisen nimi on Jon Uloks ja tervetuloa maisteluvideon pariin. Maistella äskeistä tehty juustomakroni mössö. Joo. Katsotaan minusta taas tuli. Katsotaan onks Niilo oikeasta, että sopiiko juusto kaikkiin ruokiin. Katsotaan. Juustoinen makaroni myös. Mä voisin tehdä jotain sellaista kanssa. Mä keksisin, tai en mä keksinyt, vaan Niilo 22 keksi tämä. Juu. Hän on tehnyt sit video, hän kokkaa. Mä en sitten ite testata. Joo. Mitä sä rupeat tekemään? Mä kepän makaronia ja mulla on tuolla valmista jouluja ja kastiketta. No niin. Mä teen niistä sitten lopuksi. Siinä on makaroni. Sieltä kastikia. Sun pääs tuli videolle. Mun pää tuli videolle? Joo. Okei. Nyt ei enää voi kommentoida, koska mun ei ole enää kommentti päällä. Joo. Mun meni hermo niihin negatiivisiin kommentteihin. Varmaan. Ne pystyi vaan livestreamiin kommentoimaan, mut ei muuten. Juu. Tuli vähän nälkään noissa matkalla. Varmaan, kun et syönyt mitään siellä. Kun ei voi syödä. Tosi hyvä. Kannattaa kotella. Se on moi.